Heippa hei, se on Larvis täällä. Tervetuloa ensimmäisen videon Larvis minun toiselle kanavalle. Tervetuloa minun joku. Ensimmäinen videoni, mikä nyt tänne kanavalle tulee, on unboxtaan rummut, ne on tässä näin. Ja lähdetään sitten availemaan. Katsotaan mitä löytyy. Niin, aika on pölyä. Tulee tänne puolelle. Oi. Ja täällä on löytyy tämmönen. Tää rummu, tähän tulee se kalvo. Tulee sitten luultavistikin tähän tai tänne puolelle. Sitten tää tulee vähän isompi. Se on samanlainen. Ja tuonne. Tämä pois, näistä on hyötyä. Pahvit pois. Sitten meillä on tietenkin penkki. Saatiin osa ainakin penkin valittu tänne. Styröksit löytyy. Styröksiä. Ne heitetään tuonne. Pois. Nuin. Tilaa tänne. Meillä on yksi pikkunen taas. Pienempi. Pienempi. Se on 13 tuumanen ja on 12 tuumasta. Sitten täällä on näitä isompia rumpuja. 16 tuumanen. Sitten meillä tietenkin on tämä bassorumpu. Tämä jääkutiin. Veikkaanpa, että tämä on 22 tuumanen. Pistää se tänne. Sitten meillä löytyy otamme tämä vissiin tämä tulee vissiin joko rumpuihin tai tämä on tuolin tai jalko, en tiedä tarkalleen. Tuommoista löytyy. Voimme näyttää kamerassa nämä. Osia kyllä löytyy. Sitten meillä on täällä on kyllä sakset, niin voi avatakin. Puukon, hetku pieni. Oi. Oi. Avataan täältä. Tää on vähän päin. En katso kameraan, koska jottei avata tämä. Tämä paketti, mitä me availen. Noi. Se on auki. Täällä sitten löytyy lisää. Löytyy lisää. Kunhan saan sen täältä pois. Täältä paketista. Tuonne. Meillä tässä on tämä on 14 tuumainen Crassi. Tämä. Kyllä. Sitten se tuonne.
Sitten meillä on toinen paketti. Täällä löytyy näitä paketteja, kun vähempi ottaa saksella auki. Täällä meillä on yksi tällainen bassokapula, tämmöinen, jos näette, tuollainen. Sekin tänne. Eikä ollut muuta. Noin. Meillä on täällä peltejä. Vähän pääsee likaiseksi. Peltejä kyllä löytyy. Peltejä. Ja peruspeltejä. Tulee hyötykäyttöön. Että tuonne. Tuon. Sitten otetaan tuosta. Täällä vissiin standi. Luulokseni. Avataan tuosta. Täältä näin avataan tämä. Täällä meillä löytyy auton päin. Löytyy standi. Pystyn tuonne. Se on vissiin. Tämä on vissiin tuonne. Tämä standi, jalat tuolle penkille luulakseni. Kun oli niin painavakin. Sitten meillä on nämä, mihin tulee vissiin on näitä rummuille ja näille jalkoja. Sitten lisää, kyllä. Meillä on hienot rummukapulat täällä, on jalat täällä vaan nyt pois. Hienot kapulan. Noin, tuo tuonne. Oi. Hienot kapulat. Kapulat. Näks. Pistää tuonne sivuun. Ja tää muuta vielä täällä on. Lisää vissiin jalkoja. Jotain tällaisia. Itse tullaan vielä käyttämään vielä tätä. Meillä on täällä ruuveja, tämmösiä tonne. Tuo on jotain muuta. Ei ole muuta. Sitten lisää jalkoja löytyy takas täältä. Onko sen tuossa vaan poikki? En saa. Tästä on vähän pitkä. Ensimmäisessä videossa kuoma 2 videota, kynneksi editoida. Noin, se on auki. Ja täällä on näitä systeemiä, näitä mitä tarvitsee. Niitä tuon sen sivumpaan. Ei ole muuta. Pois. Sitten löytyy vähän pienempi laatikko. Tuossa poikki. Kuinka pitkä tää on? Melkein 10 minuuttia. Tosta vähän pidempi. Tulee nyt täällä on lisää näitä.
tällaisia jalkoja. Sitten lisää vissiin näitä systeemeitä jalkoja, muita näitä pidempi juttu nyt tulee. Täällä on tulee tuosta pois. Täällä on vissiin tulee yhdelle pellille tulee tällainen näitä tuonne. Sitten meillähän on tässä on näitä tällainen Way of Soldier 3-way Music Superman ja tämmönen pelti. Tämmönen pelti kalvo. Täällä on lisää kalvoja toisella puolella. Ja niin. Minun pitää olla hellä. Sitten meillä ei olekaan täällä isossa loitossa enää yhtään mitään, kuten näette. Ei mitään. Hei, tuonne. Ja hyvät naiset ja herrat, mä jään tänne kokoamaan näitä. Mä kuvaan yhden videon teille näistä kun tää on valmiina. Niin me näemme seuraavassa videossa. Ja ihmiset tiedätkö tämä kanava. Tämä on toinen kanava. Ja tiedätte milloin tulee lisää rumpuvideota. Ja muuta randomia. Mutta mä lopetan nyt ja nähdään seuraavassa videossa. Se on ollut moi moi! Tervehdys! Minä taas vielä täällä Arvis jatkaa vielä. Ei tulkaa toista videoa, kun jatketaan vielä tätä rumpuvideoita vielä pikkuisen eteenpäin. Et niinku tohon asti ollaan nyt saatu. Olen saanut nämä tänne. Nämä ja bassrummun. Mulla on vielä pikkuinen tekeminen tuossa vasemmalla. Tuossa, jos näette. Tuossa pieni tekeminen tuon kanssa ja ainakin sen on vielä täällä nämä vielä tähän paikalle ja niinkin mulla on tuolla sohvan takana on vielä se Crash ja virveli pikkurumpu mihin onkaan mulla vielä siitä asentaa niin mä editoin tai kumminkin tein se jollain tavalla niin jatketaan kohta puolella jälleen kerran. Haa, tuolla Arvis yhä vielä täällä. Niin, mä nyt sain kasattua. Ja tää on viimeinen klippi. Me nyt tulee editoitu tänne 9 videoksi, tästä on pitkään. Mut ei vaan mitään, tuollainen sit tuli. Tuollainen kapistus. Tuollainen hienuus. Olen ylpeä. Jei. Sellainen. Mutta tosiaan kiitos kun katsot tänne asti. Tykkää tai et. Tilaa kanava ihmeessä, niin lisää rumpuvideoita tulee tälle toiselle kanavalle. Ja niin, nyt mä oon se aivan liikaa. Ja niin tilaa kanavaa kerran muille ja pälä. Voisi panna tykkää nappua ja niinku peukut pystyyn ja niin edespäin ja kommentoi ihmeessä ja näin ja hei ja herätetään tää kanava eloon. Joo! Mut joo, mä oon Larvis. Me näemme seuraavien rumpuvideoita tai muun randomien kanssa. Se olisi moi.